Mies syysmetsässä. Se oli kylmä syysilta, ja kuten joka päivä koulun jälkeen, pyöräilin kotiin isovanhempieni luota. Reitti oli tuttu, 30 minuutin matka enimmäkseen hyvin valaistua päätietä pitkin. Mutta viimeisellä pätkällä otin aina oikotien, kapean metsäpolun, joka johti suoraan kotiini ja säästi 5 minuuttia. Isovanhempani varoittivat usein, pysy päätien varressa. Mutta en koskaan kuunnellut. Sillä illalla pimeys tuntui tavallista raskaammalta, ja ilman viilöys sai hengitykseni näkyväksi. Kuura oli tehnyt maan liukkaaksi, mutta olin liian väsynyt välittääkseni. Käännyin metsätielle. Yksinäinen katulampu polun alussa heitti himmeän valon, mutta muu polku oli lähes täydellisessä pimeydessä. Polun puolivälissä huomasin liikkeen edessä. Hahmo astui polulle vastakkaiselta puolelta. Se oli pitkä, pidempi kuin minä jopa pyöräni päällä, ja sen huppu peitti kasvot. Sydämeni lähti lyömään kiivaammin, mutta yritin pysyä rauhallisena. Ehkä se oli vain joku muu, joka otti oikotien. Kun lähestyimme polkua keskellä olevaa yksittäistä katuvaloa, hidastin. Hahmo pysähtyi vain muutaman metrin päähän minusta. Hitaasti se nosti päänsä, ja valo osui sen kasvoille. Kurkkuni kiristyy. Henkilön suu oli groteskisti viiletty korvasta korvaan, ikään kuin joku olisi silponut sen veitsellä. Hetken tuijotimme toisiamme, ja sitten se alkoi kävellä kohti minua. Paniikki valtasi minut. Poljin niin nopeasti kuin pystyin. Polku oli liukas, pyörä huojui allani, ja kuulin sen askeleet takanani. Ne voimistuvat. Se juoksi. Jalkani polttivat, ja sydämeni hakkasi rinnassa. Polun päässä oleva katulamppu tuli vihdoin näkyviin, mutta se vaikutti paljon kauempana kuin olisi pitänyt. Renkaani lioukuivat jäätyneellä maalla, mutta en voinut pysähtyä. Tiesin, että jos putoaisin, se tarttuisi minuun. Lopulta saavuin kotiini. Hyppäsin pyöräni päältä, paiskasin autotallin portin kiinni ja painoin selkäni siihen, haukkoen henkeä. Käteni vapisi ja hengitys oli epäsäännöllistä. Mutta tiesin, etten ollut vielä turvassa. Talosta en nähnyt metsäpolkua, vain viimeistä pätkää, joka vei meidän kadulle. Odotin, tuntui kuin tunneelta, mutta luultavasti se oli vain minuutteja. Mitään ei tapahtunut. Haluaisin vilkaista kadulle, mutta en pystynyt. Entä jos se oli siellä? Entä jos se odotti minua? Lopulta raahasin itseni sisälle jättäen pyöräni paikalleen. Kun kerroin perheelleni miehestä, kukaan ei uskonut minua. He nauroivat sanoen, että se oli vain mielikuvitukseni keksimää pimeässä. Mutta sinä yönä makasin hereillä tunteja. Se oli totta, ja tähän päivään asti ihmettelen, onko se mies vielä siellä ulkona. Siitä yöstä lähtien en ole koskaan kulkenut metsäpolkua uudestaan. Silti aina, kun kuljen sitä risteystä kohti, tunnun levottomalta, kuin jokin olisi vialla. En pysty selittämään sitä, mutta tiedän, etten koskaan palaa siihen. Tämä tarina on oikea tarina, joka tapahtui minulle 2 vuotta sitten.
Mies syysmetsässä. Se oli kylmä syysilta, ja kuten joka päivä koulun jälkeen, pyöräilin kotiin isovanhempieni luota. Reitti oli tuttu, 30 minuutin matka enimmäkseen hyvin valaistua päätietä pitkin. Mutta viimeisellä pätkällä otin aina oikotien, kapean metsäpolun, joka johti suoraan kotiini ja säästi 5 minuuttia. Isovanhempani varoittivat usein, pysy päätien varressa. Mutta en koskaan kuunnellut. Sillä illalla pimeys tuntui tavallista raskaammalta, ja ilman viilöys sai hengitykseni näkyväksi. Kuura oli tehnyt maan liukkaaksi, mutta olin liian väsynyt välittääkseni. Käännyin metsätielle. Yksinäinen katulamppu polun alussa heitti himmeän valon, mutta muu polku oli lähes täydellisessä pimeydessä. Polun puolivälissä huomasin liikkeen edessä. Hahmo astui polulle vastakkaiselta puolelta. Se oli pitkä, pidempi kuin minä jopa pyöräni päällä, ja sen huppu peitti kasvot. Sydämeni lähti lyömään kiivaammin, mutta yritin pysyä rauhallisena. Ehkä se oli vain joku muu, joka otti oikotien. Kun lähestyimme polkua keskellä olevaa yksittäistä katuvaloa, hidastin. Hahmo pysähtyi vain muutaman metrin päähän minusta. Hitaasti se nosti päänsä, ja valo osui sen kasvoille. Kurkkuni kiristyy. Henkilön suu oli groteskisti viiletty korvasta korvaan, ikään kuin joku olisi silponut sen veitsellä. Hetken tuijotimme toisiamme, ja sitten se alkoi kävellä kohti minua. Paniikki valtasi minut. Poljin niin nopeasti kuin pystyin. Polku oli liukas, pyörä huojui allani, ja kuulin sen askeleet takanani. Ne voimistuvat. Se juoksi. Jalkani polttivat, ja sydämeni hakkasi rinnassa. Polun päässä oleva katulamppu tuli vihdoin näkyviin, mutta se vaikutti paljon kauempana kuin olisi pitänyt. Renkaani lioukuivat jäätyneellä maalla, mutta en voinut pysähtyä. Tiesin, että jos putoaisin, se tarttuisi minuun. Lopulta saavuin kotiini. Hyppäsin pyöräni päältä, paiskasin autotallin portin kiinni ja painoin selkäni siihen, haukkoen henkeä. Käteni vapisi ja hengitys oli epäsäännöllistä. Mutta tiesin, etten ollut vielä turvassa. Talosta en nähnyt metsäpolkua, vain viimeistä pätkää, joka vei meidän kadulle. Odotin, tuntui kuin tunneelta, mutta luultavasti se oli vain minuutteja. Mitään ei tapahtunut. Haluaisin vilkaista kadulle, mutta en pystynyt. Entä jos se oli siellä? Entä jos se odotti minua? Lopulta raahasin itseni sisälle jättäen pyöräni paikalleen. Kun kerroin perheelleni miehestä, kukaan ei uskonut minua. He nauroivat sanoen, että se oli vain mielikuvitukseni keksimää pimeässä. Mutta sinä yönä makasin hereillä tunteja. Se oli totta, ja tähän päivään asti ihmettelen, onko se mies vielä siellä ulkona. Siitä yöstä lähtien en ole koskaan kulkenut metsäpolkua uudestaan. Silti aina, kun kuljen sitä risteystä kohti, tunnun levottomalta, kuin jokin olisi vialla. En pysty selittämään sitä, mutta tiedän, etten koskaan palaa siihen. Tämä tarina on oikea tarina, joka tapahtui minulle 2 vuotta sitten.
usein, pysy päätien varressa. Mutta en koskaan kuunnellut. Sillä illalla pimeys tuntui tavallista raskaammalta, ja ilman viilöys sai hengitykseni näkyväksi. Kuura oli tehnyt maan liukkaaksi, mutta olin liian väsynyt välittääkseni. Käännyin metsätielle. Yksinäinen katulampu polun alussa heitti himmeän valon, mutta muu polku oli lähes täydellisessä pimeydessä. Polun puolivälissä huomasin liikkeen edessä. Hahmo astui polulle vastakkaiselta puolelta. Se oli pitkä, pidempi kuin minä jopa pyöräni päällä, ja sen huppu peitti kasvot. Sydämeni lähti lyömään kiivaammin, mutta yritin pysyä rauhallisena. Ehkä se oli vain joku muu, joka otti oikotien. Kun lähestyimme polkua keskellä olevaa yksittäistä katuvaloa, hidastin. Hahmo pysähtyi vain muutaman metrin päähän minusta. Hitaasti se nosti päänsä, ja valo osui sen kasvoille. Kurkkuni kiristyy. Henkilön suu oli groteskisti viiletty korvasta korvaan, ikään kuin joku olisi silponut sen veitsellä. Hetken tuijotimme toisiamme, ja sitten se alkoi kävellä kohti minua. Paniikki valtasi minut. Poljin niin nopeasti kuin pystyin. Polku oli liukas, pyörä huojui allani, ja kuulin sen askeleet takanani. Ne voimistuvat. Se juoksi. Jalkani polttivat, ja sydämeni hakkasi rinnassa. Polun päässä oleva katulamppu tuli vihdoin näkyviin, mutta se vaikutti paljon kauempana kuin olisi pitänyt. Renkaani lioukuivat jäätyneellä maalla, mutta en voinut pysähtyä. Tiesin, että jos putoaisin, se tarttuisi minuun. Lopulta saavuin kotiini. Hyppäsin pyöräni päältä, paiskasin autotallin portin kiinni ja painoin selkäni siihen, haukkoen henkeä. Käteni vapisi ja hengitys oli epäsäännöllistä. Mutta tiesin, etten ollut vielä turvassa. Talosta en nähnyt metsäpolkua, vain viimeistä pätkää, joka vei meidän kadulle. Odotin, tuntui kuin tunneelta, mutta luultavasti se oli vain minuutteja. Mitään ei tapahtunut. Haluaisin vilkaista kadulle, mutta en pystynyt. Entä jos se oli siellä? Entä jos se odotti minua? Lopulta raahasin itseni sisälle jättäen pyöräni paikalleen. Kun kerroin perheelleni miehestä, kukaan ei uskonut minua. He nauroivat sanoen, että se oli vain mielikuvitukseni keksimää pimeässä. Mutta sinä yönä makasin hereillä tunteja. Se oli totta, ja tähän päivään asti ihmettelen, onko se mies vielä siellä ulkona. Siitä yöstä lähtien en ole koskaan kulkenut metsäpolkua uudestaan. Silti aina, kun kuljen sitä risteystä kohti, tunnun levottomalta, kuin jokin olisi vialla. En pysty selittämään sitä, mutta tiedän, etten koskaan palaa siihen. Tämä tarina on oikea tarina, joka tapahtui minulle 2 vuotta sitten.
varoittivat usein, pysy päätien varressa. Mutta en koskaan kuunnellut. Sillä illalla pimeys tuntui tavallista raskaammalta, ja ilman viilöys sai hengitykseni näkyväksi. Kuura oli tehnyt maan liukkaaksi, mutta olin liian väsynyt välittääkseni. Käännyin metsätielle. Yksinäinen katulamppu polun alussa heitti himmeän valon, mutta muu polku oli lähes täydellisessä pimeydessä. Polun puolivälissä huomasin liikkeen edessä. Hahmo astui polulle vastakkaiselta puolelta. Se oli pitkä, pidempi kuin minä jopa pyöräni päällä, ja sen huppu peitti kasvot. Sydämeni lähti lyömään kiivaammin, mutta yritin pysyä rauhallisena. Ehkä se oli vain joku muu, joka otti oikotien. Kun lähestyimme polkua keskellä olevaa yksittäistä katuvaloa, hidastin. Hahmo pysähtyi vain muutaman metrin päähän minusta. Hitaasti se nosti päänsä, ja valo osui sen kasvoille. Kurkkuni kiristyy. Henkilön suu oli groteskisti viiletty korvasta korvaan, ikään kuin joku olisi silponut sen veitsellä. Hetken tuijotimme toisiamme, ja sitten se alkoi kävellä kohti minua. Paniikki valtasi minut. Poljin niin nopeasti kuin pystyin. Polku oli liukas, pyörä huojui allani, ja kuulin sen askeleet takanani. Ne voimistuvat. Se juoksi. Jalkani polttivat, ja sydämeni hakkasi rinnassa. Polun päässä oleva katulamppu tuli vihdoin näkyviin, mutta se vaikutti paljon kauempana kuin olisi pitänyt. Renkaani lioukuivat jäätyneellä maalla, mutta en voinut pysähtyä. Tiesin, että jos putoaisin, se tarttuisi minuun. Lopulta saavuin kotiini. Hyppäsin pyöräni päältä, paiskasin autotallin portin kiinni ja painoin selkäni siihen, haukkoen henkeä. Käteni vapisi ja hengitys oli epäsäännöllistä. Mutta tiesin, etten ollut vielä turvassa. Talosta en nähnyt metsäpolkua, vain viimeistä pätkää, joka vei meidän kadulle. Odotin, tuntui kuin tunneelta, mutta luultavasti se oli vain minuutteja. Mitään ei tapahtunut. Haluaisin vilkaista kadulle, mutta en pystynyt. Entä jos se oli siellä? Entä jos se odotti minua? Lopulta raahasin itseni sisälle jättäen pyöräni paikalleen. Kun kerroin perheelleni miehestä, kukaan ei uskonut minua. He nauroivat sanoen, että se oli vain mielikuvitukseni keksimää pimeässä. Mutta sinä yönä makasin hereillä tunteja. Se oli totta, ja tähän päivään asti ihmettelen, onko se mies vielä siellä ulkona. Siitä yöstä lähtien en ole koskaan kulkenut metsäpolkua uudestaan. Silti aina, kun kuljen sitä ristööstä kohti, tunnun levottomalta, kuin jokin olisi vialla. En pysty selittämään sitä, mutta tiedän, etten koskaan palaa siihen. Tämä tarina on oikea tarina, joka tapahtui minulle 2 vuotta sitten.
Luulin, että se oli kuumeuni, kunnes isäni kysyi siitä. Minulla on nuorempi veli, joka ennen jakoi huoneen kanssani aina, kunnes täytimme 12 tai 13 vuotta, vuodet menevät sekaisin, mutta ennen kuin erotimme huoneemme, tapahtui villi jota en koskaan unohda. Luulin aikaisemmin, että olin kuvitellut koko jutun, mutta veljeni muisti sen äskettäin, ja kun muistelimme outoa kohtaamista kojootin kanssa, isäni kuuli sattumalta ja alkoi kysellä omia kysymyksiään. Yhtenä iltana sisarusten riidan jälkeen veljeni meni aikaisin nukkumaan, ja minä, vihaisena, pelasin 3DS-läni, kunnes oli valmista nukkumaan menoa varten. Noin kello 23 näin liikettä makuuhuoneen ikkunan ulkopuolella. En varmaan olisi huomannut sitä ollenkaan, jos ei olisi ollut niin kirkas Sänkyni tarjosi hienon näkymän, ja siellä näytti olevan valtava kojootin kaltainen eläin, suurempi kuin normaalisti saattaa nähdä, ehkä pantterin kokoinen, ja jostain syystä se oli yksin ja sillä oli ruokaa suussaan. Ollessani noin 3 metrin päässä talostamme, en ensin ollut peloissani. Näin yksinäisen kojootin. Sen täytyy olla hyljättynä tai jotain. Herättelin hiljaa veljääni ja osoitin sitä juuri ajoissa nähdäksemme, kuinka kojootti kääntää päänsä ja tuijottaa suoraan meihin. Silloin pelko iski lopullisesti. Kukaan meistä ei liikkunut, mikä tuntui minuuteilta, edes kojootti ei. Se antoi meille täydellisen näkymän siihen, mitä sillä oli suussaan. Se oli vastasyntynyt kojootin poikanen, ei ruokaa. Huomasimme myös, että äidissä, tai mitä me luulimme äidiksi, oli suuria muta- tai veriläikkiä. Kun se viimein katsoi pois, veljeni alkoi panikoida kysyen, mitä teemme, jos se yrittää hyppiä ikkunasta sisään. Lapsina me todellakin ajattelimme, että se oli mahdollista. Joten rauhoittaaksemme häntä vaihdoimme sänkyjä, jotta minä olisin lähempänä ikkunaa. Kaikki muu oli veljeni kertomaa, sillä yritin olla katsomatta tai hengittämättä liian äänekkäästi loppuyönä. Veljeni oli kertonut, että kojootti sivuutti hänet, kävi makuulle ruohikolla ja tuijotti häntä loppuillan, välillä nousi kiertämään lastaan ja sitten kävi takaisin samaan paikkaan tuijottamaan lisää. Hän ei tajunnut nukahtaneensa ennen kuin olimme molemmat heränneet melkein myöhään kouluun seuraavana päivänä. Kun juoksimme ulos bussille, kumpikaan veljeni tai minä emme olleet nähneet siitä merkkejä, paitsi veriläiskiä ruohikossa. Emme maininneet tätä isälleni, olettaen, että meillä oli painajainen tai mielikuvituksemme täytti aukot ja se olisi lähtenyt itsestään. Kirjoitan tämän muistoksi. Kuumeinen uni, luulimme, kunnes muutama päivä sitten. Isäni kysyi meiltä tarkalleen, mitä näimme, ja päätti sitten pudottaa pommin päällemme. Hän oli herännyt aikaisin sinä aamuna, löytänyt valtavan kojootin ja pentunsa ruumiin ja hänen täytyy löytää paikka piilottaa se ennen kuin heräsimme. Hän oli heittänyt sen salviapensaiden taakse ja siivonnut niin paljon kuin pystyy. Kummallisin osa tästä tilanteesta oli se, että hän oli kuollut tuijottaen ikkunamme suuntaan ja lapsi oli ryöminyt juuri siihen kohtaan, missä makuuhuoneemme ikkuna oli. Tiedän, ettei se ole mikään aivan järkyttävä juttu, mutta se aiheutti minulle painajaisia viikoiksi ja johti unissa kävelyyn, mitä en ollut koskaan tehnyt ennen tai sen jälkeen. Jopa veljeni alkoi kävellä unissaan, hän melkein poltti keittiömme yrittäessään tehdä aamiaista unissaan. Isäni on eläkkeellä oleva